No, niin. Mä tiedän, kuinka paljon oliolla on tai on käytetty noita muun muassa Solid Black-värejä, mutta kun sillekin sellainen tippu äsken, niin vähän se harmittaa, jos niitä tippuu pari kolme vaikka sille sekundarille. Niin taikka sitten tosiaan tekee niin kuin mä teet hommaa, tai tekee toisen tili. Pelaa ihan kokonaan toisella tilillä. Joo, ei oo kallista. No. Kyllä. Niinku tässä kohtaa. No itse nykynoit putos noin... Putos noin uudet DLC:t alennuksesta, niin tota... Kävin sitten hommaamassa kaikki kakkosakkoon tillekin. Kuinka paljon on sitten kuskaus tulee tämän hetken hinnan mukaan? En oo kattonut mikä on. Mikä on tota noin niin. Kun se vaatii sen Game of the Year ja sitten siihen päälle tota DLC. Tota, jätkät, paku on tyhjä, lava-auto on tyhjä ja molemmat pikkuvarastot on tyhjiä. Eli ainoat ingredientit löytyy talosta ja kellarista. Sain. Talo ja kellar. Soda. Semikokka. Break everything. You want us. Semi ottais vaan aseton tässä välissä. Kiitos. Mielenkiintoinen vaihtoehto. Ne, kato, mä otan healtit saman tien takasin. Tähän malliin. Mikä naamari sun? Tää on tällainen peli. Voi hyvää päivää, että on nopeas vaan se on. Taas. Täydessä healtissa. Se on varmaan Blacki siellä. Joo, Blackihän siellä moikkas sinun. Sen takia Blackia. Se on taas. No kun mä sitä Blackia yritin saada putoamaan. No. Onks siellä toinen? Pitää ottaa ihan jälkeen. Helikopteri tuo lisää pulli. Mut eiks se oo... Joo, on siellä toinen mus. Eiku tuo on skull. Se on. Joo, piti ottaa pakkia, että laitan varmasti tuon kanonin lähekkä. Skullilla on maski pois. Miksi se meni kyykössä ja karku? Varsit. Sisäs. Sustaino. Sniperin löysin. That's not cool. Aini ois voinu ampua sen, kun olis Vansongissa, mut en tajunnu. No, voisin tähän myöhemminkin. Ei voi, kun semi pudotti sen. Kätevämpää noin. Joo, se keskimäärin.
Joo, meidän molit loppu. Leissä laatikosta. Ei vaan siis toi... Ei, ne on loppu jo laatikostakin. Aa, okei. Mä oon mulla hei. Sivupihan cloaker kopteri. Saskulli liman maskia ja musta tulli vieressä. Joo, tää vihreä dozer spawni. Siellä olisi hyvä määrä ammusta siellä. Joo. Tähän tuli täältä sisällä. Maski pois. Melkein ainakin. Mihin kaikki ammat on hävinnyt tässä? Pistetään paloa tuppa. Damn. You're a thief. Stole all them ammos. I'm gonna eat yours. Kyllä näitä riittää. Takahuoneessa on 15 väkiammoa. We not, might not make it. Ei tää tiimi pihio ammon kanssa, mutta kuitenkin. Jees. Ja musta takaa pihalla. Ottis niin puna alas. Varusteja sitten. Sin parvekkeelle tulee ruotsipissa. Parvekekyttä hoidettu. Herra jestas sinua, taseri. Musta doseri yläkerta. Svansos. Yläkerta. Se on hoidettu. Sori tulista, mutta... No worries. No voi herra jestas. Tämäkin piti tästä varmaan. Siitillä on 0,66 heillä. Sopaan nostat se miltä. En. Mestu on havainnoin. Saa tunnaisia ilman maski. Et sitten tullessasi sitä siiliä siitä. Ei pysty. Se on vähän vasemmalla, kenellä menee tääkin keikkanäköjä. Eipä se mitään. No sen mä kyllä vieläkään oikein tiedä, että mitä se yksi boksista meni oikeesti niin pahasti penkällä koko ajan. Ei. Se on lähes ihan täysin käsi. Random. Random happenstance. Jaaha. Assaultin loppus varmintis. Se millä loppuu on muut. Down three times. Luuli olla niin Svansongissakin, mutta tota, enpä mä siitä, taikka sit mut nostettiin tai en mä mitä tapahtuu.
kun ei tasku. Hyvä, että ainakin savuttaa. Nostaisikohan kamalasti liikaa konsiilia, jos laittaisin tämän laser gripin ja ton vehkeen. Miten se konsiilia kasvaa? Juu, ei sulle tarjoita sinne vessaan yhtään mitään. Vitsi. Itteppä meni. Mitä? Mitä? Ah, me aloitin vissiin kesken. Siinä on sulle handsap. Mä en tiiä, onko mulla sokeet. Tää on nippuja, jotka saa mä hoidan ne. Nippu hoidettu. Asiin, jos sais sisään myöskin. Mä nostan ihan just. Supa, laitat sen asidin. Laitat, joo. Juu. Alright. Mikä vaan sen kellarissa mutka. On pakastimin välissä asidi. Okei, okay. Niinpä olikin. Kulku. Deal with it. Get inside you. Reis coming, vasta. Coming, my friend. Mikäs meillä on ammotilanne? Meillä on yksi paki takataskussa. Assetti paki täynnä. Ja tuolla joo. On paljon. Kohtuinen. Multitaser! Multitaser on kohtumassa vaan se on. En valita. Siinä on skulli. Joo. Vessa ja se on skulli. Maskit on. Tien puolelta tulee porukkaa ton verran. Ehkä jopa enemmän. No, siellä on bossu. No no. Olisipas hyvä paikka on molot. Hialtista pääkötellä. Joo, se on sun oppaakin. Missäs tää on tää? Mä oon alakerrassa. Suoraan alapuolella. Ihmekkää teille. Mä
Skulldozer. Molemmat. Maski pois. Ei. Ois ottanut vielä kerran se teis. Asidia jos sais sisä. Jees. Seri ei kyllä ikinä kyllästä. Täällä ei mut ikkunalaudalta sisään. Just. Joo, ja se pudotti mut saman tien. Se pudotti meidät molemmat. Mikä röyhkeys on? Okei. Okay. Niin, että mun mielestä on molemmat. Inspirat maassa. Okei. Okay. Ei jäänä. Alright. Kuna? Aa, olen se sniperi. Löysin palot. That's not cool, my friend. Molemmat pois. Ottaa sniperi pois. Me noob so many times. Että me tain laittaa suorata käsin toisen medikitin tähän viereen. Vessa on tyhjä aineksista. Ainoa mahdollinen paikka on kellari. Mikä mä sen vilikasemmassa, jos en vie? Ei meillä ole missään aineksia. Käydäks viemässä muutama bagi? Jup. Bagi. Onko se kulmas cloakeri otettu? Tuskin. Voi herranjestas. Metsikö se tulee? Sieltä. Ja ne saimme samat ja voi hyvää. Semi on harmaalla. Nyt varovasti sen. Joo. Kuhan noustatte mut. Sisään assu on pihalla. Kiitos. Mikä se oli? Aha, mulla ei ollut HC:llä. Laitan HC:llä. Semillä on HC:llä. Laitatteko molemmat? Ei laittanut. Ei. Kansalasin just sen viime hetken. Jaa, sieltä on tulossa taas. Joo. Sakka. Sieltä. Miekin nakkaa sen. Tästä ikkunasta taas tää röyhkeys. Laitan asid. Nyt on silleen, että meillä on assettipäki ja lematin takatasku jäljellä. Mä voin tulla tästä. Joo, varmaan parempi. Soda. Meni jo. Okei. Eli seuraavaksi ESD. Nyt alkaa uusi set, jos... Okei. Se olisi tunnissa. Molemmilta maski pois.
ammukset loppu. Molemmat skullit maassa. Tässä on niin paljon läsyä, että minä vissi istun paikallaan tää. Ei siellä oo ketä. Kotona on tulossa. Siis ne tekee tätä just, jos istuu paikallaan. Ne on vissi ollut liian pitkään tässä. Vies kohtaan. Eikä ne oo päässyt sitä pihalta tohon oveen. No, tohon. No. Eihän niitten tarvit päästä. Oho! Apua. No, mulla oli este. Muuten olisi tullut apua välittömästi. Ja nyt on pläsy taas, kun on yläkerrassa. Se mies, vaan sanoi, että teiseri. Jää paikka. Pelottaa, supa. Nosta le Matti, nosta se. Oh, se on. No täällä harmaan. Laitan sen medikitinkin tänne ylös. En oo tuomassa. Ei oo. Pitää löytää tie vaan täältä ylös. Ilmat tulossa vielä. Dozerilla stun. Toisella dozerilla stun. Tulen ylös. Jei! Temaatti harmaa tuu yläkertaa ihmeessä. Onko temaatti valmis nousee? Oh. Ylhäällä. Paljon ammuksia yhteen sniperi. Kahteen sniperi. Mulla sokeri. Alakerrassa on sulla sokereita. Mulla on acid. Jees. Puuttuuko meillä yksi aine? No. Näillä meni. Tota, en mä tiedä, kaikki on viety. Tota, mitä meidän metapäkeille on käynyt? Vai pukaaks ne vaan jotenkin? Kui. Ollaan nyt enemmän kuin 2 tonnea autoa viety. Mun näkyy 4. No joo, mun näkyy 2/3. Joo, tota... mulla kans 2/3. Mut meillä on escape kyllä olemassa. Täällä on mission backs 3. Ei oo semillä. Attention on backs 1. On mullakin escape tuolla. Bulldozer. Okei, okay, no sit se kantturi kaivaa riikki. Oh shit! 2 dozeria alakerta, Swanson. Okei, okay, tulossa stunnam. Saako huuta? Joo. Everything is fine over here. Ja fläsy ihan välittömästi, kun pääsen pois. Ai, vertukaat!
ihan takalankot rikki. Suopi huuto. Mä nostan sut. Osel. Laittaa. Nice. Kuka toi? Toisen sniperin saa pois. Ifi! Mä ajattelin, että pakolla taas on. Thanks. This is starting to get tedious. Tai ehkä se vaan johtuu siitä, että ne on väsyttä. Joo, me ollaan aika väsyttä. Joo, tuntuu vähän rankalta. Ei oo ihan oikein. Siinä iskussa kun tietää, että pystys olemaan. Ja aattis vaan se on. Koitan tuhlata mun klippaan toimisi. Jotenkin hyödyllisesti. Saa huutaa. Where Mitchell? Rappusissa. We not no hostages. No. You kill the hostages. Acid. No niin. Yllättävää, että se oli acid. Se olisi ollut hyvä, jos se ei olisi ollut acid, oltais poltettu tähän kohtaan koko kämppään. Jep. Lemaatti tuhoutta ammut tuosta pakista. Taitaa olla fade ball. Läski. Juu, fade. Se on stunni. Maski mm. pois. Supa on medal vielä ennen kuin lähdet. Ei tää kyly nyt. Mut kun mä vielä vähän leikin tässä heittimellä. Saata vielä downata. Kato nyt. Ois ollu ihan turha. Jaa, niin ja se. Sami on ulkona talon nurkalla ja niin jäähyttäis päälle. Mie nostan supo, jos mulla kestää heillä. No, kuin ulkona? Kuin ulkona? Ei oo liian ulkona. Oko? Okay. Ihan täällä alaa kertaa aika hyvin täynnä. This is fine. Sitten mä nyt. Juna meni justiinsa. Joo, Ben kyllä laski 7 backia, mutta tossa counterissa ei tullut. Escape. No, sentään karaki. Kai sulla on ees saha. No, onhan mulla saha. No niin. Meillä on aika paljon väkeä, pitää heitellä sit kaita yli. Joo, kun muistais taas, että kummalt... No niin, nyt mä muistan kummalt. Takkaluukut katsottuna oikealle. Oikealle? Siis niin poispäin autosta takkaluukussa. Vasemmalle? Sinne oikealle ylös. Vasemmalle? Koska se on se ovi lähempänä vasemmalla. Onks varmaan nyt? En. Siis eri tähän puolella, kun missä on ne portaat. Siinä on 5 metriä eroa, ihan sama, katsotaan skuvaa. No, heitetään tonne puolelle, mut mä oon melko varma, että toi oli se kauempi puoli. Mut.
oli jo feilasten. Nyt mä ei tiedä kummalle puolelle lenni. Mä heitän tuoli onkaan tälle puolelle. Siis mä heitin tänne, katoppa nyt miten se auto on. Jos takaluukusta heittää oikealle, niin tulee tähän Semi ja mun viereen. Elikkä sen auton pohjan puolelle, niin silloin ne lentää lähemmäs tätä autoa. Minäks me täältä ylös vai rappusia? Rappusi. Mut joo, jos se on just tosta, niin mitä? 5 metristä kiinni. Whatever. Onks sun vielä sniperi siitin? Op! Kysyn, että onko sniperi ja nostan samaan aikaan. Ai. Stop doing that. Great idea. Au. Panic. Sorry. Mä jätkät sut täällä näin. Sulla ei mitään syytä, mitkä toi tuli mereen edä. Tulee maatilasakea. Tää puhutaan se supahiljaa. Juu. Oman maun muka. Ready. Oota vielä rahaa tekana. Guard, stay clear. Guard. Guard on patrol. Guard, stay quiet. Watch out, guys. Noniin. Joo, menoksi. Whoops. Olio nousee nyt. Ja ne sanoo, että Brotherskeeper on ihan turhaskilli. Ei ollut varaa, sori. No, et sinä oo sanonut. Minulle on sanottu. Joo.
Täällä tulhammoisia. On se kyllä vähän sellaista. Mitä mäkin toisaalta tiedän, että mitä muutakaan sun pitäisi ottaa silleen niinku loudibuildin välistä, jos aikois vaan sungi tähtä. Nopeimmat tikapuut. Niin. No, jos sanoo, että Brothers Grim Keeperin turha jättää nopeimmat tikapuut, niin... Se on se. Siinä on kyllä jotain vikaa ylipäätä. Pussia tuon puolella ammat. Pussin sehän puoli tyhjiä. Ai me on yksinään täällä riehumassa. Joo, meillä taitaa olla bussi tyhjä. Bussi tyhjä. No. Sit pahasti pidetään. Ei todellakaan. Mulla on taas vaan 51 tappoa tässä, että... Noinkohan? Se ei oo yhtään paha tällä alle 2 minuuttia. 64 normaali ja 27 spessu. Kills per minute on aika kohilla. Ammo on. Suppa ammuu, ake ammuu. Mä oon kauhannut tästä bussineesta. Niin mä oon perhänästä. Tuolla on musta. Perikuleista. Se on niin maan perusteellisesti, mutta muistatteko niille itse kuka, niin, kuka sitä lausetta käytti? Cloakeri, pussi etu. Ei, Cloakeri ei käytä sellaista lausetta. Cloakeri sano, joo, Cloakeri se oli. Se on itse tota noin... Muistin löyty... Se mikä takana. Takana. Musta pulli, musta pulli. Ei felata mustaa, ei. Josko ei. Ottakaa meni. Kuka pelkkää mustaa miestä? Mie pelkkää! On musta tulee sitten täältä vasemmassa. Panikka. Kanna se mi, kanna meitä. Matti nousee. Kuka he nousee? Nolos vaan luen. Paikka. Tällä mustaa pullia vähän tulella näköjä. Sillä maat jotain ihmeessä medit. Joo. Ja se minulla on. Let's go! Aha! Jolotin. Uli Semille. Uli täällä taksillakin. Se on tuli se uli. Tuli. Uli. Tuli expaakin varmaan vähän. Joo, tää on vähän masentusta 38.
kun se mun hudi näyttää tuossa haistin aikana niinku lähemmäs 100. Okei. Kai sekin käy. 4,2. Semillä 4,4. Kelpaa. Nimittäin toi rulla. Sori, jatka. Nyt kestää viikko. Melkein 6,4. Tässä pikku hetki menee näkyy. Ei, se mie painankin. Se pitää aina joka kerran, kun se tekee kierroksen, niin uudestaan paina. Mie näpytän täällä spacea, ehkä kuuluukin. 16 skillipa jo. Joitakin. Joo, nyt ei ehkä pysty enää. Ja peli kautta taas. Ehdottomasti. Tää oli taas tällainen erä tässä. Voikohan olla, että joku sun modi nyt taistelee keskenään?